Terveisiä täältä Tampereelta Laukon torilta. Tässä torifiiliksissä muistelin, että hyvänen aika. Se on kuukaa heinäkuun viimeinen viikonloppu 25.7. Honkajoen markkinat perinteiseen tapaan. Torimyynti alkaa kello 9. Sahti suuli, Honkailla kun ollaan, aukeaa kello 10. Kello 10 alkaa Karvian torvisoittokunta töröittelemään torviinsa ja sen jälkeen heti on markkinapäivien avaus ja uuden torin vihkiminen. Honkajoen keskustassa oleva torialue on täysin uusittu. Tervetuloa ihmettelemään sitä. Kotiseutuyhdistys myöntää Touhulakki-arvonimen jollekin ansioituneelle kello 10.45. Pesupallon MM-kisoja, niihin voi osallistua kello 11 alkaen. Kello 12 on ohjelma lapsille, Armos Klouni vierailee. Kello 13 on paneelikeskustelu, aiheena voittamisen kulttuuri. Ja tämä torin saaminen, se oli jo iso voitto Honkajokisille. Lasten disko on auki 1 kello 15. Hautausmaahan Honkajoen kirkon kupeessa. Alexander-niminen kirkko on tosi upea puukirkko, niin sen kupeessa pääsee tutustumaan hautausmaakierroksella. Kello 14.30 on pikahuutokauppa ja perinteiseen tapaan kerrotaan, kuka on koonnut tänä vuonna kauneimman kukkalaatikon. Kello 15 nähdään paikallinen julkimo eli Takalan Elli. Komiikka on luvassa. Ja sen jälkeen kylän oma bändi Lovettu. Ja markkinat sitten päättyy Lovetun jälkeen kello 16. Tämä kaikki siis 25.7. lauantaina Honkajoen torilla. Nähdään siellä. Minä isännöin.